Jihaa! Ninna nunna. Kaikki Suomen sinipunaniskat. Täältä tulee harjakaiset timppakavereitten kesken Timo. Päätettiin Sulberjarskan kanssa raapasta tämmönen kannustuslaulu Leijonille. Meikäläinen vastaa tosta hanurisoittamisesta ja Sulberjarskan instrumentti on fagotti. Eikä puhu soittimesta, Ninna nonna. Jihaa! Ja ei mitään. Näin se menee. Ninna nonna, Ninna nonna, Ninna nonna ja näin se on Ninna. Firman piikki! Firman piikki! Firman piikki! Firman piikki! Muistimille soraa, ruotipoika poraa, suomineito joraa. Firman piikki! Kiekko betoniin, vedä pellit kiinni. Kuka maksaa? Firman piikki! Tänäkin vuonna niin kuin joka vuonna on lätkän MM:t. Ja kun puhun MM:istä, niin en puhu sitä eräästä MM:stä, joka on meikäläisellä kotipuolessa, eli Kertusta. Kerttu ei valitettavasti päässyt Sulberin ja meikäläisen kanssa Ratislavaan käymään, kun Ninna nonna, niin meikäläinen hukkas vahingossa sen maakellarin avaimen ja se Kerttu jäi sinne. Ei se mitään, sillä on radio, se voi kuunnella kisoja sieltä. Mekä ei Sulberin kanssa saatu lippuja Ninna nonna näihin varsinaisiin otteluihin, mutta päätettiin, että kyllähän siellä tankobaarissakin televisio on. Ninna, sori Jarska, nyt lipsaa. Firman piikki! Firman piikki! Firman piikki! Firman piikki! Muistimille soraa, ruotipoika poraa, suomineito joraa. Firman piikki! Kiekko betoniin, vedä pellit kiinni. Kuka maksaa? Firman piikki! Muistimille soraa, ruotipoika poraa, suomineito joraa. Firman piikki! Kiekko betoniin, vedä pellit kiinni. Kuka maksaa? Kuka vastaa? Kuka maksaa? Kuka vastaa? Kuka maksaa? Kuka vastaa? Leijona! Kuka maksaa? Kummola! Se on semmonen homma Ninna nonna, että kiekko ylä mummolaa ja bileet maksaa kummola, jos ei tullu selväksi. Anska, vedäs kertsi vielä kerran. Firman piikki! Firman piikki! Firman piikki! Firman piikki! Muistimille soraa, ruotipoika poraa, suomineito joraa. Firman piikki! Kiekko betoniin, vedä pellit kiinni. Kuka maksaa? Firman piikki! Muistimille soraa, ruotipoika poraa, suomineito joraa. Firman piikki! Kiekko betoniin, vedä pellit kiinni. Kuka maksaa? Firman piikki! Sulberin kanssa lähdetään varmaan tarkastamaan Ninna nonna noita paikallisia minkkitarhoja Ninna nonna. En tiedä, lähteekö leijonat mukaan, en oo kysynyt, mutta saattaa olla, että kun leijona pääsee tommoseen slovakkialaisen minkin kimppuun Ninna nonna, niin siitä ei hyvää seuraa.